Ja sieltä paraatiovista astuu kuningaskotka Janne Ahonen tämän loistelijaan aivan käsittämättömän hienon kauden huipennukseen viimeiseen hyppyyn lentomäessä Planicassa. Tommi Nikusen merkki kestää siellä hetken. Vastavirtausta on tarjolla myös Janne Ahoselle, kun sieltä lähdetään viimeiseen hyppyyn tällä kaudella. Hän on kiinni tämän kilpailun voitossakin onnistuessaan ja sieltä tulee Janne aivan käsittämätön hyppy, jonka hän kaatuu. Toivon mukaan ei satu pahasti, se oli karmea hyppy. Kaamea hyppy, nyt menee jo liian vaaralliseksi tämä touhu. Aikamoinen tälli sattui tonne pakaraan ja kyllä pahan näköisesti. Ai, Janne 240, se olisi uusi maailmanennätys, mutta nyt ei murehdita niitä, nimittäin tässä on pahan näköinen tilanne. Tää on kyllä surkea asia, siellä Janne näyttää vähän, että tonne Häntäluun seutuville on sattunut ja kyllä se oli ikävän näköinen tilanne ja tällaista päätöstä tää kausi ei olisi ansainnut kyllä missään nimessä. Muistakaa nyt kaikki, niin kuin mekin täällä, että nopeus on yli 100 kilometriä tunnissa ja reippaasti hyppyrin keulalla. Ja tästä lähennellään 130 kun pudotaan. Kyllä, mutta nyt Janne latasi kyllä täysillä tähän viimeiseen hyppyyn eikä varmistellut yhtään ja on todella loistava suoritus. Kyllä sitä parasta Jannea mitä ollaan nähty, mutta Janne on vaan niin korkealla täällä. Jannelle on vaan liikaa vauhtia joutuu ottamaan hyppy alas ja kun tullaan tasamalle, niin toi isku on todella kova ja vielä tuon suksien päälle lyö Häntäluunsa, niin varmasti tekee kipeätä, mutta toivotaan nyt, että siellä ei ole mitään pahempaa, että olisi pelkkä kova tärsky vaan, ettei olisi käynyt kumminkaan luitten eikä minkään muunkaan päälle. Yleisö kannustaa ja huutaa täällä Jannea ja se on hieno asia, eli suurin osa katsojista on ulkomaalaisia ja kuuluttajia myöten täällä ja Janne vilkuttelee sieltä yleisölle viidenneksi ja tässähän oli kyllä sellainen sissimeininki, 240 metriä